Poutiaisen omissa nimissään elokuvaama harvinaislaatuinen värikaitafilmi Värivälähdyksiä Äänisen rannoilla ajoittuu kesään 1942. Sotatoimet ovat tauonneet ja Poutiaisen kameran silmä viihtyy Petroskoista Äänislinnaksi palautetun kaupungin kaduilla, asujamiston askareissa ja pistäytyy myös Karhumäen asemalla. Paavo Poutiainen oli Suomen lehtikuvaaja-kaartin raikulihahmo. Hän oli 1930-luvun modernin reportaasikuvauksen uranuurtaja, idearikas ja rohkea paljastaja, jonka muilutuskuvat Lapuan liikkeen miehistä olivat ihastuttaneet ja vihastuttaneet Uuden Suomen sivuilla. 38 vuoden ikään ehtinyt Poutiainen sai kesällä 1941 komennuksen valtion tiedotuslaitoksen kuvaosastolle. Jo saman vuoden heinäkuussa hän haki 6. tiedotuskomppanian TK-valokuvaajaksi ryhmä Oinosen rintamalohkolle, missä joukot etenivät kohti Karhumäkeä ja Kontupohjaa. Rintamalinjojen vakiinnuttua Poutiainen palasi valtion tiedotuslaitoksen kuvaosastolle. Tämän jälkeen seurasi siirto rintamajoukkojen viihdytystiedotusosastoon 16. tammikuuta 1942. Kiertueilla elokuvan informaatiota edisti puutteellisesti säilynyt väliteksti. Elokuvan tuntemattomat sotilaat viettävät asemasodan siestaa. He edistävät korsokulttuuria, rakentavat, saunovat ja ihailevat Vienan villinä virtaavan joen jylhiä maisemia. Näiden aiheiden esittäminen oli mahdollista vain joukkojen omissa viihdytystilaisuuksissa, sillä kotirintamille välitetyissä mustavalkoisissa uutisfilmeissä sodan oli jatkuttava. Nähtävän kaltaisia kaitafilmejä valmistettiin vielä niin sanotulla diapositiivimenetelmällä. Siinä kameran valottama filmi kehitetään suoraan kopioksi ilman välinegatiivia. Eastman Kodak oli ottanut värillisen kääntöfilmin tuotantoonsa vuonna 1935.
Samana vuonna Amerikan suomalaisen Wilsonin perustama Aurora-filmi teki ensimmäisen Suomessa julkisesti esitetyn värifilmin. Lainaamon luettelossa filmi esiintyi koruttomasti asiansa tiivistävällä nimellä Aurora numero 2, värit. Vuosina 1938-1939 tiedetään ulkomaalaisten kuvanneen värillisiä matkailuelokuvia Suomesta, kuten yhdysvaltalainen Suomen ystävä Francis Lyn. Lynin Kodachrome-värifilmi Inland Waters sai ensi-iltansa Michiganissa talvisodan syttymistä edeltävällä viikolla marraskuussa 1940. Varhainen suomalaisten matkaelokuvien tekijä ja kiertävä esittelijä oli myös Kellokosken lukkotehtailija Torsten Carlander. Hän kuvasi ensimmäiset kaitakuvansa jo vuonna 1936, kun Aqua sai markkinoille oman värikääntöfilminsä. Marssijärjestyksessä heidän kintereillään ilmestyivät toisen maailmansodan tapahtumien keskelle elokuvausta harrastanut liikemies Wilhelm Hilbert sekä Uudesta Suomesta sotavalokuvaajaksi rekrytoitu lehtikuvaaja Paavo Poutiainen. Elokuvatakseen, hankkiakseen kameraansa raakafilmiä ja toimittaakseen kuvaamansa aineiston Aquan tehtaille Saksaan kehitettäväksi, heiltä edellytettiin yhteyksiä puolustusvoimiin tai muun toimintansa kautta Aquan värifilmin välittäjiin Suomessa. Värikatkelma Aunuksen kylistä ja kalastavista sotamiehistä on ylimääräinen tunnelmalisä Poutiaisen arkistosta kuin viimeiseksi jäänyt kuva muistojen mailta.